past memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did. Ei jumalauta! Ei mennyt ihan putkeen! Ei mennyt ihan putkeen! Toivottavasti sitä paska nyt kuvaa. Toivottavasti sitä paska nyt kuvas. Oi vittu. Vittu kun ois mennyt kokonaan tonne, niin me oltais joutu jättää sinne. Mitä sä soitanut, kun mä tullut teidän ojassa? Niin, no se. Kipataanko vaan sä? Jaa! Miksei? Et sä viitti. Eikä tuolta pois. Häh? Mä Mä tiedän. Koita jos ei niin kipataan. Sit sanotaan naapurille, et meni vähän mukkelis. Kelisma. Oi vittu, sieltä tulee syylärinen tulos. Ei jumalauta. Ei vittu nyt keittää! Sulla kun sä rupesit pakittaa, kun sä ajoit normaalisti, niin tuolta lensi jotain vettä ihan vitusti. Turbo taisi kärvähtää. Se näyttää niinku sulle vuota. Mikä toi säiliö on, mikä tässä on? Täällä reunassa. Ai täällä? Nee. Ei siinä oo mitään säiliö. No siitä lähes suoraan vettä. Se meni varmaan sylerelle kun poikki. Ainakin niitä on tuolla. Lämpömittari oli heti jo ihan niin korkealla kuin mahdollista. Olla konepelti. Kato, täällä on joku reikä, mistä sitä tulee.
siellä mitään? Näyttää niinku se syvärveessä pikkulla. Oi perkele, se on kuuma aina. Jaa, se on vieläkin tämä näin. Ai vittu. Niin joo, siitä se tuli joo. Siitä lähes se mutteri vittu, tai pultti vittu. Ei jumalauta, se näytti tyhmältä kun sä ajoit, niin sit lensi niinku semmonen pitkä vesiruisku lensi. Nyt ei oo varmaan jäätynyt tätä taas. Ai niin joo, sulla oli ne tuolla. Nyt joutuu taas hakee uuden. Onko se rengas hyvä? Häh? Onko siinä renkaassa hyvin ilmaa? Oo? Niin vittu täällä mutas. Täällä löytää sun puskuripalasia. Oi jumalauta! Paavo! Sun putki on vähän mukkelis-makkelis. No. Ja se osoitti äsken tähän suuntaan. Sun putki on vähän mukkelis-makkelis tuolta. Se on melkein poikki tuolta, missä toi vittu änkkälä mikä loppuu kai noin. En mä tiedä mikä vittu sulla on tuolla. Mitä tänne vois kylvää perunat? Vittu kun sä... Kuulko ulos sitten? Joo. No se on se kun sulla menee koko ajan muuta sinne putkeen. Häh? Aja se tonne niin laitetaan se. Aja se tonne niin laitetaan se. Se letkujuttu. Joo. Mitä?